Herra Huttunen. Herra Huttunen saapui kotiin. Voisit mä vähän kirreille sen. Me vedän sen niinku ihan tälleen niinku vaan ensin oikealle kohilleen sen suunnilleen. Joo. Seuraa johtajaa tai kilpailua. Kinkkirästä paikasta, noin. Mennä tuolta ympäri. Semmoinen, että se Reilu. ristaa. Ihan Siitä. yli. Just se. Se liittymet on tälle. Kerran siis oliko se joku ohjauskaapeli vai? Tää on hakukaapeli, eli Hakukaapeli. ohjauskaapeli, kyllä. No niin, se ei levy. Tuno piuhat kiinni. Niin. Niin, noihin Se piuhoihin. oli liiti. Joo, se on Näin. liiti. Tuonne tulee tämmöiset tarrat noihin piuhaloihin kiinni. Aha. Ja sitten ensi keväänä, Niin. kun sulla on tuo ollut talvisäilyssä, Aivan. niin se osaat näiden tarrojen avulla kytkeä ne piuhat tuonne oikeaan paikkaan tuonne latassa sun taakse. Vitsi miten viisas mie on. No merkattaa ne tämmöisillä. Hyvä. Muistiin kato kaikki. Joo. Alright. Herra Huttunen. Päävirta katkasi. Okei. Okay. Ja nyt sitten täällä on ne terät. Ai se on tuommoinen. Eikö ne on siellä alla? Ne on täällä alla piilossa, eli tuossa näkyy terä. Eli jos ei joudut nää vaihtamaan kesällä, Joo. sammutat koneen, käännät Joo. sen tälleen katolleen, aukaset tuon ruuvin, otat terän pois, pistät uuden terän ja uuden ruuvin. Uro. Eli valitaan siitä ja se aina OK:lla valitaan tuo Joo. haluttu valinta. Sitten se Australia. kysyy missä päin ollaan. Niin mennään tänne ja Ei ole taas estessä. Ei. Suomi. ollaan Suomen maassa. Jälleen Ja OK. Latausasemaan. Nee. Tekee parin sen. Sinne se menee. Piip sanoi hän. Paina start, että se kalibroi leikkuukorkeuden. Ja se kyllä lähti liikenteeseen. Ei, nyt se tekee kalibrointia tuolle hakukaapelille. Hui. Suuntaan. Voi kun hän on sympaattinen. Kestä. Niin se lähti töihin Nyt nyt, se lähti vaikka sillä ei ole taas lataus. Eli se pelaa sitä. Se vaan hetken ajaa ja sitten menee lataukseen. Se on puoli akkua siinä. Meillä on puoli akkua. Niin. Oi. Hei hei Huttunen.